No niin, tässä sitä ollaan ja on tultu valvottua vähän liikaa ja nukuttua liian vähän. Ja mä oon tossa syönyt vähän jo puuroa tuossa tänään aamusta, tai mitä nyt hetki sitten tein puuron ja siinä oli raijuustoa pikkusen mitä jäi eiliseltä ja nyt mä oon yrittänyt tässä kahvia vetellä, kahviakin tässä ottaa sitten. Kyytipojaksi kahviakin tässä yrittänyt ottaa ja sitten mä löysin tosta, kun mä kattelin jo muutama päivä sitten, oliko se toissa hetkinen, se taisi olla torstaina, kun mä kattelin itselle uutta uutta objektia tähän meikäläisen vehkeeseen, uutta objektia tähän Nikon 3200 objektiin. Mä löysin Tomronin polttoväliltään 70-300 on polttoväli. Jep. Ja yhden suhde kahden mikrotoiminto, jossa on yhden kohta makrotoiminto, yhden suhde kahden makrotoiminto. Semmoisen mä tuossa, oi, perkele kun tuulee, niin semmoisen mä ajattelin hommata maksaa vaan 125 euroa. Mun on niin saatanan kalliita muuten kaikki. Otan tästä vähän kahvit tähän valmiiksi, itselle kahvit. Ja tällaista. Kyllä. Kyllä se tästä pikkuhiljaa. Vähän päätä jomottaa pikkusen, kun ei ole nukkunut tarpeeksi. Liian vähän unta, niin sen takia se tekee sitten tämmöiseksi, niin kuin, että olisi kaljaa juonut jotain semmoinen päänsä. Niin kun pitäisi nukkua enemmän, niin olisi paljon, mitä vähemmän nukkuu ja mitä enemmän valvoo, niin sitä huonompi se on se sitten. Mutta ei siitä sen enempää. Mä jatkan tästä kohta lisää kahvilla ja katsellaan ja näkyillään tähän päivään, miten tämä päivä lähtee käyntiin. Mä oon täällä vessassa ja ei muuta kuin pidetään kamera kiinni, niin ei tule sanomista, jos mä kuvaan täältä pöntöltä videoa. Näin kuvin ja tunnelmiin. Pitää parta ajaa. Ajetaan parta, mutta ei ajeta viiksiä. Näin kuvin ja tunnelmiin täältä.